No niin, terve. Tein tämmöisen heräteostoksen. En tiedä, ostinko paskaa vai mitä, mutta ei tätä ainakaan ollut haukuttu tuolla, kun mä kävin netissä katsomassa, niin Masinistien ja Konekansa ja minkä kaikkien sivuilla, niin ei tätä nyt ollut sitten kukaan ihan susipaskaksi haukkunut, mutta että tämmöinen halppis plasma. Mitä tosi sitten myydään se pahin merkillä ja tähän kaikkia niitä sitten oli siellä, mitä toi eBayssä ja Alibabassa ja missä kaikkialla myydään. Ja ne on tätä samaa Kiinassa tehtyä niin kuin kaikki nämä, että Ja kauhealla kiireellä täytyy heti ottaa pakettia auki ja oli siellä nyt muutama tuommoinen suutinki sisällä ja onhan tässä tuli muuten pikkusen savua tänne sisälle kun testasi. Onhan tässä semmosia kohtia, mikä niin kuin on, huomaa, että on todella halpaa tekoa. Mutta että kaikkea pystyy sitten pikkuhiljaa korjailemaan. Tämä nyt ensimmäiseksi kiinnitti huomioon. Tämä maadatus kahva. En ole kyllä missään hitsilaitteessa näin saatana onnetonta nähnyt. Ei täällä ole sitä kupariverkkoa tuolla sisällä. Että jossain halpahallin kertakäyttö apukäynnistyskaapeleissa on samaa laatua oleva. Tuossa on toi maadotuskahva ja tähän mun piti sitten. Niin joo. Tässä polttimessa, mikä nyt ei pysy sitten oikein päin tuossa, laitetaan se tollaan. Niin on tämmönen rautalankasysteemi tuossa päällä, että toi, no mihinkä mä kuvaan, ei ottaisi toi kärki, mikä tää nyt oikealta nimeltään on, niin metalliin kiinni, niin tää on ihan räkärautaa. Tää alkoi heti hemppuu siinä ja mä otin pois tämän ja piti laittaa takaisin, niin täytyykin näyttää minkämoinen tää on, niin hetki. No niin, nyt se on siinä paikoillaan. Tää on tämmönen. Ei tällä ole niinku mitään tekoa. Tää vaan niinku hankaloittaa kaikkea tätä toimitusta. Että olisikohan tää? Joo, tää tulee tosta vääntämällä yhdellä kädellä pois. Sanokaas nyt, keillä on plasma ollut kauemmin, niin tarvitteeko se tätä? Kun jotkut pelottelee, että kun tää niinku esiliäkin lyö. Tuosta noin. Että näillä ei saisi niin kuin nojata tuohon leikattavaan kohteeseen, että se polttaa tämän suuttimen rikki. Että nämä taas, mitkä niin kuin raapastaan, että se syttyy, niin ne ei olisi niin herkkiä, että näistä kuulemma sitten nämä palaa heti nämä suuttimet. Ei ole kokemusta, mutta ei tämmöiselläkään tee kyllä hevohittolaista, että aivan mitään tekemätön lelu. Eli sitä ei käytetä. Ja kyllä mä tuossa vähän sitä testailin sitten, että sain tallin täyteen savua, niin. Huomasin, että kun en ole koskaan leikannut tämmöisellä, tosin on kyllä joskus ihan ammatikseni polttoleikannut. Mutta siitäkin on jo sitten meinaan aikaa. Niin tämmöinen 4 mm, mikä tuossa nyt oli, niin kyllä se ihan. Siitä saa palan irti, että nyt saa porukka nauraa, mutta nämä on tosiaan ihan ensimmäisiä leikkauksia, mitä mä tein tuolla. Ja etsin noita säätöjä siihen. Sitten tuossa 5 mm, mitkä on joskus mikkiä säätänyt, niin. Siinä on kyllä jälki aivan järkyttävää. Mutta että sitten kun se löysi
oikein puhallukseen, niin kyllä se sitten jo tuosta niin lävitte alkoi menee. Tuossa on 4 millistä tämmöinen vanha jokariauton putki, niin noin latareunat pyöristelin. Katkasin ton putkeen sitten tosta. Mulla on tää painaa kun hullulla. Niin katkasin ton putkeen sitten tosta noin niin tolla plasmalla, niin ei tarvinnut rälläköidä. Niin säätöjen kanssa vaan niin kuin hakemista, että sen saa niin kuin kohdilleen ja toi, tehän mulla nyt piti olla tässä vielä. Jotain mun piti sanomani, mutta että niin tässä mä koitin. Jossain oli, että sitä tuolla puhdasta se rauta, niin ei se kyllä nyt yhtään haitanut, vaikka siinä on toi maalia oli pinnassa, niin ihan yhtä lailla se sitä leikkasi. Tältä puolelta niin mä hioin tuosta vähän vedin nauhahiomakoneella, niin maalia pois. Ei mitään merkitystä, vähempi tulee totta kai savua talliin, kun siinä ei ole se maali kärvämässä, mutta että oppia ikä kaikki. Niin tää tässä on tää paineilmaletku, niin on tämmösellä, mitähän tää nyt ois sisämitaltansa, niin kuitenkin pirun ohutta, niin laitettu pikaliittimellä. Kattelin sitä, tehän tossa on mitään järkeä, että se menee tommosella tänne näin, niin. No mihinkä hittoon mä kuvaan? Että se menee tohon, niin katsoin tosta sitten laatikosta, niin liittimen nipa valmiiksi. Toi täytyy vaihtaa, niin saa laittaa suoraan ton paineilmaletkun tonne paineen säätimelle. Ja sitten huomasin, että tämmönen pieni kompuran räiskä. Kohan tässä nyt joku 24 litran toi säiliö vai mikä tää, mikä menee niin kuin normaali putsaamiseen ihan hyvin, niin tää käy koko ajan. Tää pörrää koko ajan, että litroja toi vie aika paljon tommonen plasmaleikkuri. Ja sitten kun tuossa tota vahvempaa useamman vedin niin kuin perätysten, niin sitten paukahti 16 sulake. Että kyllä se aika hyvin sitä virtaa ottaa. Ja sitten huomas, vaikka tämä on aika vahvaa kaapelia, niin toi plasman kaapelikin alkoi lämpiään oikein. Että kyllä se jonkin verran höykäsee sitä virtaa. Että missäs kohtia se nyt on toi säädin? Ei, kyllä se on niin kuin ihan kohdallaan. Saa lukita siihen. Että tämmönen 179 euroa vai mitä tää on? Joo, 3 vuoden takuu. Että kyllä se nyt ihan jonkinlaatuista tarvitsee olla, jos 3 vuoden takuu annetaan. Mutta että kommentoikaapas, kellä nyt tämmösiä on, että miten on pelannut ja onko tää kuinka hiton arka sitten, että tämä ei saisi koskea tuohon leikattavaan materiaaliin, että palaako se toi, hajoako se toi suuti. Mä tosin tilasin jo kyllä sitten niin kuin, siinä oli aivan pirusti näitä suuttumia kaikkien varaosia, niin, että vaikka siinä nyt vähän sitten suuttimet tussahtelee, niin se on mulle ihan sama, niin sitten vaihdetaan, niin onko se tosiaan, että tällä suuttimella ei, tai tuolla kärjellä ei saa sitten niin kuin nojata kappaletta. Koska mulla ei ole tietoa ja en ole oikein löytänyt netistäkään sitten siihen niin kuin suoraa vastausta. Tämä on ihan hyvä tämä kahvan tai tuo liipasimen suojus, mutta vaatii vähän totuttelua. Joo. Mutta tämmönen nyt tosiaan tuli hankittua ja
Sitten nämä suuttimet ja nämä, niin nämä käy varmaan 20 eri koneeseen. Että Esapin kahvassa joku, olikohan se PT31 tai joku, niin Esapin kahvassa on nämä kaikki samat. Samat kikkulat ja kärjet, mikä on tässäkin. Että, ja ne on halpoja. Mutta se huomasi, että kypärää täytyy kyllä käyttää. Että on siinä sen verran kirkas toi liekki, että varmaan saa hiekkaa silmiin, jos leikkailisi ilman maskia. Mutta tosiaan, niin kellä nyt tämmöisiä on, kuka tätä sattuu kattoon, niin kertokaa nyt vähän, minkämoisia kokemuksia on ollut. Että ensi alkuun tämä teki vähän sitä, että se ei joka kerta syttynyt painoliipasinta. Mutta se voi olla tuolla jotain kontaktihäikkää. Että. Ja jäähdytyspuhalluksen aikana se ei syty. Että se on odotettava se 5 sekuntia aina ja sitten se vasta lähtee päälle. Ja sitten tosiaan tämä, että onko tämä tarpeellinen? Tarvitseeko tämmöistä käyttää? Joo, mutta nyt tuli tämmöinen. Ei ole pelkkää moottorisahaa aina, että nyt hommattiin sitten niin plasma. Niin, kommentoikaa, kertokaa, mitä mieltä olette. Niin, tämmönen tällä kertaa. Näihin kuviin. Moi!